Lempäällä. Bästa passagerare, det här är R-tåget till Lempäällä. Vi stannar i Ryttylä, Turenki, Tavastekus, Parola, Viittala, Toijala, Viijala och Lempäälä. Trevlig resa. Niilo 2. Aivan totta. Se on Lempäällä. Joo, mä tiedän. Joo. Eli tunnet. No siis, en ole tavannut häntä. Mut niin joo. Eli nyt sä tunnet. Tai tiedät. Niin. Mihin asti te menette? Riippuu, jos pysäytään. Eikö se ole aika... Siis sen takia mä tulin höpöttää tähän. Menee vittu... Ihan vittu pitkästyttävää tää junamatka. Eli sä tunnet Niilon? No. Tai oot kattonut sen videon? Oot. Jokainen suomalainen on. Niin, jokainen suomalainen on kattonut Niilon videon. Mitäs tuossa striimatteko? Joo, toi jätkä striimaa. Haluatteko te tulla striimaan? Ei oo meidän juttu, mutta eikö sun kannattais päästä takaisin, että mä kaivaa sua tuolla? Mä menen kohta. 5 minuuttia mä puhun tässä. 5 minuuttia. On sulla joku juttu? Ei oo, mä oon jotain kelloa. Okei. Joo. Mutta siis sä tunnet, ei kun mä puhun tän jätkän kanssa. Hyvää iltaa matkalippu. Okei, joo. Jes, vittu ei turha ostettu matkalippuja. Hei, mennään vähän aikaa. Moi, mitä kuuluu? Kaikki hyvä. Joo, ootko sä suomalainen? Ei. Ei puhu suomea. Okei, joo, okei, no niin, moikka. Joo, eikö mä en jaksa vittu liian pitkä matka saada. Tunti vielä. Hyvin, eikö tonne, mikä vittu se on? Tampere. Joo, en mä vittu häiritse ketään, en häiritse. Tää keksiä jotain. Kyttää, nyt tuli sanomista. Nyt tuli auktoriteetti. Nyt vittu jähmetytään vittu paikoille. Vittu, ei vittu, mitä vittu me tehdään? Just se sana. Älä Mitä vittu. me sit tehdään, jos Vittu, joudutaan? hei! En mä ennen niin, pelottaa auktoriteetit. Mä oon Sua- poika. Vittu, älä juo liikaa maitoa, saatana. Tämä mies juo maitoa. Hän on soijapoika. Piu. Mennään aseella vittu rajalle. You must always have a valid ticket purchased in advance. Our conductors circulate in trains and check the validity of travel documents. They can order an €80 inspection fee for passengers travelling without a valid ticket on VR's commuter trains. Read more about our travel terms and conditions at vr.fi. Te joudutte ekana rajalle, jos 100 syntyy. Ei, okei. Nyt tää on Jos sä haluat tuoda tehdä matkaa, se varmaan ollut sinne Tampereelle. Joo. Vittu toi, siis, oi vittu toi on vittumainen ämmä.
Ei, ei, ei. Turpa kiinni nyt. Ei vittu. Turpa kiinni nyt. Ei vittu. Pitääkö ojentaa? Vittu 2-metrinen. Joo. Koripallo. Vittu. Hirveen kokoinen mies. Oo. Mut ei silti oo saanut pillua. Mutta nyt me yritetään saada pillua. Joo. Miten me saadaan pillua? En tiedä. Wendy, I'm home. Wendy, I'm home. Wendy, I'm home. Toimiiko? Toimi. Joo. Siitä ei puhuta ääneen. Ei. Hyvää päivää. Hei kuule, anteeksi, laitatteko se... Mä oon tän kaveri. Älä puutu vittu joka asia. Vittu, ai mulle tapsut. Vittu mä en kestä sitä elämää. Ai mulle tapsut. Sä voisit vartija tulla tähän kolmoskassalle, eli vähän kattelee näitä. Pakka. Tonnikala. Ai niin me unohdettiin. Sä muistit tonnikala. Siellä on monta tonnikala. €16 ja 55 senttiä. Siis nyt lähdetään. Se on pitkä eroa. Lykkele vähän aikaa. Tuolla. Kiitos. Please. Hyvää päivää. Mennään ulos, odottaa tuossa vartio. On vai? On. Moi. Sulla on videokuvaus. Joo. Saanko udella, että onko sulla minkälainen dokumenttityö ollaan? YouTube. Kuvat, ja sitten kuvataan oman... Mä kuvaan omaa naamaa. Niin. Enkä kuvaa ihmisiä. Joo. No sehän on hirveän kiva ja Niin. periaatteessa. Ei ihmisiä kuvata. Kyllä. Julkinen paikkahan tää silleen on. Niin, eikö se julkisella paikalla saa kuvata? No joo, kunhan ei nyt hirveästi Ei, häiritsisi sen kanssa. tai siis mä tiedän, eikö se laki mene ihan niin, että jos tunkee kameraa vittu jos mä nyt sun naamaa alkaisin kuvaa, niin se on niinku, niin ei saa tehdä. Mutta mä kuvaan tälleen. Siellä vilahtaa naamoja, mutta se ei ole semmoista. Joo, tosiaan. Varmaan suurin osa asiakkaista ja henkilökunta ei halua päätyä mihinkään Niin, no voidaan me kyllä lopettaakin. Jos on mahdollista, niin oikein kiva. Tai voitte jatkaa tietysti totta kai ulkona. Joo, no me lähdetään tässä kuitenkin. Joo, me lähdetään vittu. Tapsaa ja kallia. Ui. Monta kalliaa ja Tässä on tärkeimmät ensin. Mitä mieltä olet tästä biisistä? On se homo. Onko se homo? On. Kuuleeko se äänestä? Kuulee. Mitä jos tulee ulkomaalaisia miehiä maahan ja vitusti, silloin vähenee naisvalikoima. Joo. Mitä mieltä olet ulkomaalaisista massoittain tulemisesta maahan? En kyllä mitään. Ai, vittu, että on tiukkaa. Joo. Jos sä avaat suus vittu oikeisto ja vasemmistolla, niin mä lyön vittu välittömästi kirveellä päähän. Elikkä mihin me ihmisten tappamiseen jäätiin? Ei kun ootas.
Niin, eli miten me tapetaan huomenna niitä ihmisiä, kun me mennään kebabille, niin sitten aletaan riahua siellä. Ei kun, hetkinen, mitä mun piti sanoa? Siis hamarapää on kirveen toinen pää. Sitten kun mennään junaan, niin siellä on paljon, löytää nopeasti uhreja pienessä tilassa. Mutta saadaanko me asetta just? Ei kun ootas, mitä ootas nyt. Ei vittu, tää on mustaa huumoria. Kelaa, sä puhut mun hiuksille. Moi! Moi! Moi Toni! Mitä kuuluu? Hyvä. Ai jaa, okei. Miten savu on voinut? Hyvin. Ai jaa, joo, okei. Vittu, tuo on 190 senttinen varmaan. Luetaan kommentteja, sit tapetaan sut sen jälkeen. Eikö oota, mitä mun piti sanoa? Sit pahoinpidellään sut sen jälkeen. Eikö ootas? Miten sä haluat tulla pahoinpidellyksi? Haluatko sä, että sua lyödään pesäpallomailalla vai? Syvitetään näin. Niin kuin, hei, tiedätkö minkä, mä kysyin silloin ennen kuin tultiin tänne, niin joku ehdotti, että reverse-video, missä lyödään, pahoinpidellään Karvanen setän kanssa. Niin. Mitä mieltä sä oot siitä? Ihan jännä idea. Eikö se olisi ihan hyvä idea? Kokeilaisi jollain Mun mielestä ihan hyvä idea, vois toteuttaa. jonkunlainen. Toivottavasti siellä pakkasta. Sitten lyödään tätä vittu turpaa. Niin. Tätä vittu homoa. Eikä tuo parvekkeella. Tätä homoa lyödään turpaa. Eiks niin? Sä saat tyynyä sinne, niin voit nukkua parvekkeelasta. Ei siellä Eka vedetään vittu tätä. Niin. Sitten vittu illalla Parvekkeella lyödään nukkumaan tätä vai? vittu homoa turpaa. Niin. Joo. Joo. Tää tykkää vittu miehistä. Tykkääkö? Tai luulisin. Vittu ei tää miksi tää ei puhu ikinä naisista? Niin. Ei tää kato pornoa. Tää tykkää miehistä. Lyödäänkö turpaa sitä? Lyö jos haluaa. Mennä mä juon tää puoli pulloa ja sitten mä lyön turpaa sitä. Mut se on isompi kuin mä. Mitä jos se vetää mua turpaa? Vedätkö se sitä turpaa? En tiedä. Mut sä oot vielä isompi kuin toi. Ole. Niin sit, jos se vetää mua turpaa, niin sit sun pitää vetää sitä turpaa. Ei täällä kasva edes parta, saatana. Tää on homo, saatana. Oho. Soija, poika. Juo vittu, maitoa, saatana. Oho. Ei miehet juo maitoa. Ei juo. Vittu. Tauno Palokin joi maitoa. Sun täytyy käydä ostaa oma. Kovat jätkät juo viinaa. Soni vetää kohta sua turpaa. Jos sä oot vittu homo, saatana, Soni tulee vittu rankasee. Ai joo. Soni rankasee sua, saatana. Tuli hiljasta. Soni ei tykkää vittu homoista. En tykkää. Tää on vittu, miten me rankastaa tätä? Niin. Laitetaan se vittu vessaan, vittu eikä päästetä ulos. Sitten lyödään tätä vittu turpaa. Niin. Tätä vittu homoa. Eikä tuo parvekkeella. Tätä homoa lyödään turpaa. Eiks niin? Sä saat tyynyä sinne, niin voit nukkua parvekkeelasta. Ei siellä Eka vedetään vittu tätä. Niin. Sitten vittu illalla Parvekkeella lyödään nukkumaan tätä vai? vittu homoa turpaa. Niin. Joo. Joo. Tää tykkää vittu miehistä. Tykkääkö?
Tai luulisin. Vittu ei miksi tää ei puhu ikinä naisista? Niin. Ei tää kato pornoa. Tää tykkää miehistä. Lyödäänkö turpausta? Lyö jos haluaa. Venä mä juon tää puoli pulloa ja sitten mä lyön turpausta. Mut se on isompi kuin mä. Mitä jos se vetää mua turpaan? Vedätkö se sitä turpaa? En tiedä. Mut sä oot vielä isompi kuin toi. Ole. Niin sit, jos se vetää mua turpaan, niin sit sun pitää vetää sitä turpaa. Ei täällä kasva edes parta, saatana. Tää on homo, saatana. Oho. Soija, poika. Juo maito. Vittu, maitoa, saatana. Oho. Ei miehet juo maitoa. Ei juo. Vittu. Tauno Palokin joi maitoa. Sun täytyy käydä ostaa oma. Kovat jätkät juo viinaa. Kato. Laita se vittu, vittu osaaks se laittaa se biisi? Turpa kiinni. Turpa kiinni. Osaatko laittaa Ota biisin? hiiman. Osaatko laittaa hiiman ukoon? Vittu. Mistä minä tiedän mikä se on? Sano joku. Just mä sanoin vittu. Ai niin joo. Ei, ootas. Kun meillä on nyt tässä vähän tällaisia. Meillä on nyt tässä vähän miljoona. Laita se saatana, Haista vittu, pois. laita se saatana pensarppiin vittu. Saa tehdä miljoona. Tää on hyvä biisi, mutta kun laitat pensarppiin. Osaatko sä laittaa pensarppiin? Osaatko kirjoittaa? Alkaa tapsa, hei! Alkaa, hei! Alkaa tapsa nousemaan päähän. Alkaa nousemaan päähän. Mitenkä sä tällä meinaat hoitaa sen Olari kuulustelu siltä ohjaajalta? Aika huono. Ei pysty. Niin. En mä tiedä. En mä tiedä miksi te olette täällä. En mä tiedä miksi te olette täällä. Miksi te olette täällä? Miksi te olette täällä? En mä tiedä. Niin. Kattokaa millä kanavalla olette. Niin.
Niin. Alkaa, hei! Alkaa tapsa nousemaan päähän. Alkaa nousemaan päähän. Ei. Ei vittu. Kerro. Ei. Kerro. Ei vittu. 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 Okei. Johnny nukkuu. Ei vittu. Ei vittu. Saatko nukuttaa? Ei vittu. Ei vittu. Oikeesti. Oikeesti. Kerro vaan. Oikeesti. Okei. Joo, ihan. Joo. Saitko nukuttaa? Mä luulin, mä oon himassa. Mä luulin, että mä oon himassa nukkumassa. Täällä me ollaan Johnilla ja... Ei vittu, oikeesti. Oikeesti. Ei vittu. Ei vittu. Ei vittu. Ei vittu. Mä oon pissannut. Ai, se oli semmoista. Mä oon pissannut housuun vittu. Ei vittu oikeesti. Ei se oo pissaa. Vai jotain. Siis oikeesti. Vittu. Okei. Kahvia saatana. Kiitos. Laitetaan. Hei vittu mulla on kuset housussa. Vittu mulla on kuset housussa saatana. Ei vittu. Soni, mulla on kuset housussa. Ei vittu. Ei vittu saatana. Mulla on kuset housussa. Ootas. Mulla on kuset housussa. Hei! Joo. Mulla on kuset housussa. Okei. Kiitos. Ei vittu, mulla on vittu tapiot housussa. Hei! Mulla on tapiot saatana housussa. Hei! Nosta housuja vähän, kun ne meinaa niietä vähän. Mulla on tapiot saatana. Mulla on Ai niin, me ollaan Johnilla vittu. Hei Johnny, moi Johnny. Moi, ollaanko me Johnilla? Ollaan. Mä kusin vittu housuun. Ei voi mitään vahinkoja sattuu. Niin ei haittaako se? Ei haittaa. Ei haittaa. Mä kusin housuun. Joo, Ei haittaa. ei haittaa. Okei, no niin. Se on hyvä. Sä oot hyvä mies. Vittu. Joo, kiitos. Kato, mä kusin housuun saatana. Ei voi sille mitään, se oli varmaan vahinko. Niin.
Niin. Eiks me juotu tapsaa? Joidaan me tapsaakin. Joo, juotti ja kaljaa. Jos me juotiin tapsaa, niin vittu kyllä nyt sit vittu voi vähän... Ei vittu, mä oon kännissä, saatana. Joo. Voiks mä ottaa vielä huikaa tapsaa? Voit ottaa. Okei, joo, missä on tapsaa? Se on sohva. Se on tossa... Televisio päällä siinä. Tossa, joo, hei tossa, joo. Mä otan tapsaa huikkaa. Joo. Laittaa se noita vähän vempeleitä. Isi laittaa. Nostat jalkoja vähän. Joo, isi laittaa nyt. Housut jalkaan. Isi laittaa nyt housut jalkaan. Pitäis sieltä se toinen ja... No niin, nyt miten laitetaan housut jalkaan? Oota. Noin. Joo, odota. Noin. Sukka. Noustaako vähäksi ylös? Noustaako? Joo. No voi vittu. Hyi vittu, mulla on haisee kuselle. Hyi vittu, mulla haisee kuselle vittu nää housut. Mä kusin housuun. Joo. Haittaako? Ei haittaa. Syöksä se vielä suklaatakin? Syön. Miksi ei naiset anna pillua? Pihtaa. Voi vitun naiset. Hei! Haista vittu. Hei vittu mulkku. Mä kusin housuun. Siihen ilmestyi jotakin. Mä kusin housuun. No, mutta tuskin sohvalla on kusta. Mä kusin housuun. Semmosta. Nosta vähän. Hei! Mitä mieltä taas Kärkäsoroksesta? Paskiaine. Vitu mulkkufätä. On. Mitä mieltä sä oot tosta Soroksen jätkästä? Pitäisikö se vittu hakata? Pitäis. Niin 32. Joo. Hei! Mikä vittu sun nimi on? Jonni. Johnny. Hei! Mikä vittu sun nimi ole toi? Sony. Hei! Mikä vittu sun nimi on? Jonni. Sony.
Mitä vi... Hei! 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 Sony, mikä toi oli? Piarasi. Ei vittu, ei saa pierähtää. Hei! Haista vittu! Hei, vittu mulkku! Sony, onks hyvä biisi? Ei oo. Vittu homojen biisi. Miksi tää kuuntelee klassista musaa? En tiedä. Onks se homo? Oo. Vittu homo, saatana. Anteeksi. Miksi sä oot homo? Vittu. Tekis mieli lyödä. Mun tekis mieli lyödä sua. Meidän täytyy... Hei. Hei.